Joo, hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa perjantai-aamun webinaariin, jossa tänään aiheena on uudistuva kotoutumislaki. Lähdetään heti liikkeelle ja jos tulee sitten kysymyksiä kesken esityksen, niin olkaa hyvä ja esittäkää niitä, niin käydään niitä sitten läpi tässä esityksen lomassa. Tosiaan me ollaan täällä työ- ja elinkeinoministeriön kotouttamisryhmässä uudistettu kotoutumislakia, ja mä kerron sitten sen valmisteluvaiheistossa hieman myöhemmin. Mutta lähtökohtana tässä, minkä takia kotoutumislainsäädäntöä sitten lähdettiin uudistamaan, niin oli sitten nämä maakuntavalmistelut ja tosiaan hallituksen esitys maakuntalaista sitten siellä määritetään myös tämä kotoutuminen edistäminen yhdeksi maakunnan tehtävissä sitten jatkossa. Tässä on useita linkkejä eri valmisteilla oleviin lainsäädäntöihin ja myös sitten kotoutumislain valmistelu on yhteensovitettu sitten lakiehdotuksen alueiden kehittämistä ja kasvupalveluista niin sen kanssa. Ja yhtenä pääasiana tavallaan on, että jatkossa työmarkkinoille pyrkivät kotoutuja-asiakkaat olisivat jatkossa näitä kasvupalveluiden asiakkaita. Ja minkälaisia muutoksia sitten tästä maakuntauudistuksesta tulee tähän kotouttamisasioihin, niin tosiaan nämä maakunta, sote ja nämä aluekehitys- ja kasvupalvelu-uudistukset vaikuttavat merkittävästi näihin viranomaisvastustajiin maahanmuuttajan kotoutumisen edistämisessä. Eli jatkossa tosiaan ELY-keskuksen ja TE-toimiston rooleja ei sitten olisi niin kuin voimassa olevan lainsäädännön mukaan. Ja jatkossa sitten näitä kotoutumista edistäviä palveluja järjestettäisiin maakunnan järjestämisvastuulla olevina sosiaali- ja terveydenhuollon palveluina, kasvupalveluina ja muina kotoutumista edistävinä palveluina. Mutta me ei olla yhtään haluttu sitten heikentää tavallaan kuntien roolia sitten tässä uudessa lakiesityksessä, että myös kunnilla säilyisi sitten oleellinen rooli tässä kotoutumisen edistämisessä ja tavallaan niillä sektoreilla, mitkä sitten kunnan tehtäviksi tässä maakuntauudistuksessa jää. Sitten jos katsotaan hieman tavallaan tämän uuden kotolakiesityksen lain rakennetta, niin ne, joille se on tavallaan varsin tuttu jo nykyisenkin, ne ehkä tuosta nopeasti huomaakin, että tavallaan tätä lain rakennetta ei ole juurikaan haluttu muuttaa. Että on katsottu, että tämä voimassa oleva laki ja sen rakenne on niin kuin ollut ihan hyvät ja tavallaan muutenkin tämä muutos on ehkä kuitenkin sitten enemmän teknisluontoinen, tavallaan ne lähtökohdat oli semmoisia, että tavallaan niin kuin myöskään tätä kotoutumislain soveltamisalan henkilöpiiriä ei ole tarkoitus muuttaa. Se olisi yhtä lailla laaja, eli kaikki ne maahanmuuttajat, jotka Suomeen sitten saa oleskeluluvan tai EU-kansalaiset tai EU-kansalaisten perheenjäsenet ja niin tämä olisi se henkilöpiiri jatkossakin. Ja niin kuin tavallaan nykyisinkin niin kotoutumislaki ei koski sitten Suomen kansalaisia tai henkilöä, jolla on Suomen kansalaisuuden lisäksi joku toinen kansalaisuus tai myöskään turvapaikanhakijoita tai viisumilla tai viisumivapaasti täällä oleskelevia henkilöitä. No tuossa kerronkin sitten, että myöskin nämä nykyiset kotoutumista edistävät alkuvaiheen palvelut, niin tavallaan tulee aika lailla säilymään tässä esityksessä samankaltaisina. Toki jotain muutoksia näistä viranomaisvastuista johtuen ja muutenkin on sitten tietenkin tehty. No sitten jos mennään tässä niin kuin tavallaan vähän niin kuin
lukukohtaisesti näitä tätä lakiesitystä läpi, niin tosiaan niin kuin tästä tulikin jo todettua, että sitten tämä luku 2, jossa määritellään sitten näiden kotoutumista edistävän palveluiden suunnittelu, järjestäminen ja tuottaminen, tosiaan jatkossa sitten näitä palveluita järjestettäisiin osana maakunnan järjestämisvastuulla olevia kasvupalveluita ja sote-palveluita ja kunnallisena peruspalveluita ja osana myös kansallista koulutusjärjestelmää, joka on tietenkin tosi tärkeä kotoutumisen kannalta, että tavallaan sieltä ihan koko koulujärjestelmän polku on sitten tärkeänä osana siinä kotoutumisena. Ja tosiaan nämä maahanmuuttajaväestön tarpeet ja kotoutumista edistävän palveluiden tavoitteet olisi otettava huomioon sekä maakunnassa ja kunnassa ja sekä tietenkin myös muiden viranomaisten palveluiden suunnittelussa, järjestämisessä ja tuottamisessa. No sitten ehkä uutena seikkana, joka tavallaan kirjataan nyt tähän lakiesitykseen, on myös se, että sitten näitä 2-luvussa tarkoitettuja palveluita tai palveluprosessiin liittyviä tehtäviä voi hoitaa myös palveluntuottaja, jos se katsottaisiin sitten tarkoituksenmukaiseksi. Mutta nämä tulee sitten tietenkin tuolta tavallaan tarkemmin kasvupalvelulainsäädännöstä ja myös tästä sitten niin sanotusta rekrylakiesityksestä, joka sitten korvaisi tämän nykyisen työvoimapalvelulainsäädännön. Että siellä on tavallaan näitä samankaltaisia elementtejä, jotka myös tuotu sitten tähän kotoutumislakiesitykseen. No, mutta sitten niin kuin tavallaan, että vaikka tavallaan palveluntuottaja voisi näitä tiettyjä prosesseja myös tehdä, esimerkiksi alkukartoitusta kotoutumissuunnitelmaankin, niin sitten tavallaan maakunnan omana tuotantona laatiminen voisi tulla kyseeseen erityisesti silloin, jos sitten kotoutuja tarvitsee työllistymisensä ja kotoutumisensa tueksi tällaista monialaista palveluntarpeen arviointia. Mutta sitten taas tavallaan palveluntuottaja voisi olla jonkun tietyn ryhmän osalta tavallaan enemmän mahdollisuuksia ja osaamista sitten tarjota tietyn kaltaisia palveluita. Ja. Uudistus ei toteudu, torppautuuko myös uusi kotolaki? No kyllä, tämä on tosiaan hyvä kysymys, että tämä nimenomaan liittyy tämä kotoutumislaki, puhutaan tavallaan sisältölaista, liitännäislaista, eli sitten tavallaan ainakaan niin kuin tämän muotoisena ei tätä voida antaa. Että kyllä tämä nimenomaan tietenkin kytkeytyy siihen, koska tässä on nämä viranomaisvastuita erityisesti esityksessä muutettu. Ok, ja sitten tuossa tuli tavallaan, ehkä mainitsinkin näistä viimeisestä parista pallukasta sen, että tavallaan näitä. Tässä on vahva linkki sitten tosiaan mitä näiden palvelun tuottamisesta siitä, mitä sitten siellä kasvupalvelulaissa ja tästä julkisista rekrytointipalveluista ja osaamisen kehittämispalveluista annetussa laissa on sitten säädetty. Et tässä on aika paljon semmoisia viittauskohtia tässä laissa myös näihin lakeihin. Et tosiaan tämä on tämmöinen koko paketti ja etenee sitten myös tuolla eduskuntakäsittelyssä tavallaan kytkettynä toisiinsa, että on tietenkin aika haasteellinenkin kokonaisuus silleen sitten, että pitää useita lakeja ja esityksiä sitten seurata. Ja myös tavallaan maahanmuuttajan sitten tähän valinnanvapauteen myös näissä kotoutumista edistävissä palveluissa, niin tässä on kans sitten tavallaan lähinnä viittaussäännökset sitten tosiaan näihin kasvupalvelulakiin ja rekrytointipalveluista annettua lakia ja mitä sitten asiakkaan valinnanvapaudessa sosiaali- ja terveydenhuollossa on sitten säädetty tarkemmin, niin se tulee myös sitten maahanmuuttajan osalta sitten eri lainsäädännöstä.
Sitten jos mennään näihin, tähän kotoutumisprosessiin, tosiaan tuossa totesinkin, että tavallaan palvelut ja toimenpiteet pysyvät hyvin, hyvin samankaltaisena tässä lakiehdotuksessa, että ne, tosiaan nämä neuvonta ja ohjaus, alkukartoitus, kotoutumis, erilaiset kotoutumissuunnitelmat, mitä nykyään on alaikäisille perheille laadittavat, niin tavallaan nämä on kuitenkin katsottu aika lailla onnistuneeksi ja tärkeiksi, että näitä ei tavallaan niin kuin lähdetty siinä mielessä muuttamaan tässä muuta kuin jotain ihan pieniä viilauksia. Ja tietenkin myös kotoutumiskoulutus sitten tärkeänä kotoutujille, palvelujen kotoutujille, niin se on myös aika lailla pysynyt tässä esityksessä muuttumattomana. No sitten tavallaan semmoinen, voi sanoa, että uusi tehtävä ja tavallaan sitten se katsottiin, että se sopisi maakunnille parhaiten, olisi se, että maakunta sitten jatkossa vastaisi siitä, että sen alueella on joko toimipisteitä tai palveluita, jos maahanmuuttaja voi saada tällaista henkilökohtaista alkuvaiheen neuvontaa ja ohjausta. Ja miten se sitten kussakin maakunnassa sitten rakennetaan ja tehdään ja kuinka paljon toimipisteitä on tai onko niitä yhtään tai järjestääkö jollain muulla tavalla, niin se sitten jää nähtäväksi, mutta tavallaan hyviä kokemuksia tosiaan tämmöisistä neuvonta- ja ohjauspisteistä on, ja tietenkin monille maahanmuuttajille tämä henkilökohtaisen palvelun saaminen on siinä alkuvaiheessa todella tärkeää, niin tämmöinen on sitten kirjattu tähän esitykseen. Ja niin kuin tuossa tosiaan lukee, että sitten maakunta voisi sopia tällaisen toimipisteen tai palvelun järjestämistä kunnan tai muun maahanmuuttajille palveluja tarjoavan toimijan kanssa, samoin kuin näiden toimintaan liittyvien kustannusten jaosta. Että kyllä siellä on niin kuin tavallaan on budjetoitu tai tullaan budjetoimaan sitten tiettyä rahaa tosiaan maakunnille tämän toiminnan sitten järjestämiseksi. Että siellä on sitten kyllä tämmöinen esitys toki tehty. Ja no mikä on tietenkin erityisen tärkeä sitten tässä uudessa esityksessä on sitten tosiaan se, että tätä yhteistyötä sitten tehdään tavallaan eri tasojen kanssa, niin kuin tietenkin nykyisinkin, että sitten tosiaan maakunnan ja kunnan ja muiden viranomaisten ja palveluntuottajien kanssa sitten tosiaan pitää löytyä ne yhteistyömuodot ja tosiaan toki sillä katsantokannalla, että se kotoutuu ja sitten tietää, mistä niitä palveluita saa ja miten se prosessi sitten etenee tarkoituksenmukaisesti. Ja myös maakunnan sitten tulee tavallaan huolehtia siitä, että nämä palveluntuottajat, sitten jos niitä käytetään, toimii myös keskenään yhteistyössä ja maahanmuuttajan käytössä on sitten yhteensovitettuja palveluja. No sitten jos mennään näihin tärkeisiin tavallaan alkuvaiheen, niin jotka on niin tavallaan välineisiä sitten kotoutujalle, niin tosiaan on nämä alkukartoitukset, kotoutumissuunnitelmat, ja niistä on niin säädetty aika lailla nyt samalla tavalla sitten, että ne pykälät on aika identtisiä monilta osin ja tosiaan, että maakunnalla olisi se vastuu sitten näiden alkukartoitusten ja kotoutumissuunnitelmien järjestämisestä sitten alueellaan ja tosiaan ne laadittaisiin sitten aina työttömälle maahanmuuttajalle tavallaan vähän vastaavasti niin kuin nykyisinkin, mutta ne tulisi aina laatia myös sitten tosiaan kansainvälistä suojelua saavalle henkilölle. No sit kunnan rooli olisi tässä enemmänkin se, että se niinku maakunnan pyynnöstä sitten osallistuisi näiden alkukartoitusten tai kotoutumissuunnitelman laatimiseen. Ja niinku etenkin tämmöinen sit tarve tulee ehkä useiten silloin, jos on sitten tällaisia kansainvälistä suojelua saavia henkilöitä. Et jos tarvitaan varsinkin tällaista monialaista yhteistyötä, niin silloin tavallaan maakunnan pitäisi sinne kuntapuolelle ottaa sitten kontaktia ja tavallaan nämä laatia sitten yhteistyössä.
No sitten tavallaan niin ehkä nykyisinkin niin on kuitenkin lakiesityksessä todetaan se tai säädetään siitä, että sit perustellusta syystä niin kunta voi laatia tämän alkukartoituksen tai kotoutumissuunnitelman itsenäisesti. Et jos henkilö ei ole sit tavallaan ollenkaan niin kasvupalveluiden tai sosiaalipalveluiden tarpeessa siinä maahanmuuton alkuvaiheessa, että tavallaan olisi suoria väyliä sitten sinne kunnan tarjoamien palveluiden puolelle, niin siinä tapauksessa sitten kunta voi tämän itsenäisesti laatia. Tänne on tullut kysymys Uudenmaan hallinnollisen erillisratkaisun vaikutuksesta kotoutumispalvelujen järjestämiseen. Näkyykö tämä kotoutumislaissa? Joo, tämä Uudenmaan erillisratkaisu näkyy myös kotoutumislaista, että siitä on sitten tosiaan lakiesityksen loppupuolella sitten oma pykälä, että se on tavallaan vastaavasti otettu tähän kotoutumislakiin kuin sitten näissä kasvupalvelulakiesityksessä, että sitten tavallaan kuntayhtymällä on, jos se perustetaan, niin sitten siinä tärkeä rooli ja ottaa niitä maakunnan tehtäviä. Ja no sitten ehkä tästä kohdasta vielä voi mainita tosiaan ton, että maakunta tai kunta voi laatia sitten alkukartoituksen tai kotoutumissuunnitelman myös muulle kuin edellä tarkoitetulle maahanmuuttajalle, jos hänen arvioidaan sitä tarvitsevan tai kotoutumissuunnitelmalla voidaan edistää maahanmuuttajan pääsyä kotoutumista edistävään palveluihin tai työelämään. Ja sit mikä on tietenkin tärkeää, että se pyyntö ei voida olettaa, että se tulee pelkästään sieltä maahanmuuttajalta, vaan on niin todettu, että maakunta ja kunta voisi itse myös aktiivisesti tarjota tätä mahdollisuutta. Että tässä on sitten tietenkin tiettyjä kohderyhmiä ehkä ennen niin tavallaan nykyisinkin tämä on, että sitten voi olla pohtia sitä, että olisiko se sitten tietylle opiskelijaryhmille tai tietenkin suoraan työn perusteella tänne tuleville, että niitä on sitten moninaisia, että miten se tilanne on ja voidaanko, onko siitä tavallaan hyötyä just siinä yksilöllisessä tilanteessa. Ja niin kuin ehkä tuossa alussa tai vähän aikaa sitten totesin, niin tosiaan lakiesityksessä on edelleen tosiaan sitten nämä perheen ja alaikäisen kotoutumissuunnitelmat sitten määritelty. Ja perheen kotoutumissuunnitelman osalta tosiaan maakunta laatisi yhteistyössä kunnan kanssa, jos se perheen kokonaistilanne sitä edellyttää. Näitähän perheen kotoutumissuunnitelma on hyvin vähän niin kuin laadittu, mitä ainakin meille on tullut tietoa, mutta tavallaan me niin kuin yhä edelleen katsotaan, että se olisi kyllä tietyissä tilanteissa hyvä, jos niitä voitais laatia ja vähän sama juttu tietenkin noiden alaikäisten kotoutumissuunnitelmien osalta, että niitä on tietenkin jonkun verran enemmän laadittu, mutta sekin on niin kuin nähtiin tarpeelliseksi säilyttää tässä lakiesityksessä. Ja tosiaan perheen kotoutumissuunnitelman tarvetta arvioitaessa kiinnitettäisiin erityistä huomiota lapsen tai nuoren kehitystä tukevan ja ohjaavan vanhemmuuden edellytyksiin sekä vanhempien monialaisen tuen ja koulutuksen tarpeisiin. Ja mikä siinä tavoitteena, niin olisi tosiaan tukea perhettä maahanmuuton alkuvaiheen aiheuttamissa haasteita, joita varmaan joissa monissa tapauksissa onkin aika lailla. Ja no sit alaikäisten kotoutumissuunnitelman osalta oikeastaan vähän vastaavasti kuin nykyisinkin, niin sitten taas tietenkin tämä rooli tulisi, että maakunta laatisi yhteistyössä kunnan kanssa alkukartoituksia kotoutumissuunnitelman alaikäisenä ilman huoltajaa saapuneelle ja oleskeluvan saaneelle maahanmuuttajalle. Ja sitten muiden alaikäisten osalta niin se laadittaisi tai nämä laadittaisi sitten, jos katsotaan, että siihen olisi sitten yksilöllistä olosuhteista johtuva tarve. Eli tarkoitus ei olisi sitten kaikille alaikäiselle kuitenkaan tällaista laatia, niin kuin
tavallaan vähän niin kuin nykyisinkin. Tarkoituksena näissä alaikäisen kotoutumissuunnitelman laatimisessa on sitten tosiaan tukea alaikäisen kasvua ja kehitystä ja hyvinvointia sekä oppimisvalmiuksia ja oman äidinkielen ja suomen tai ruotsin kielen taidon kehittymistä. Että ne on kirjattu niin kuin tavallaan päätavoitteeksi, minkä takia tämä olisi sitten hyvä niihin kirjata. Ja tietenkin se, että monenlaisia suunnitelmaa lapsille ja nuorillekin laaditaan, että sit tavallaan se yhteensovittaminen tavallaan näiden kotoutumissuunnitelmien ja muiden suunnitelmien kanssa on sitten tietenkin tärkeää, että ei olisi sitten erilaisia suunnitelmia niin paljon kuitenkaan. Toteuttamistapoja on sitten varmaan monenlaisia. No sitten jos mennään näissä alkuvaiheen palveluissa sit kotoutumiskoulutukseen, niin tässä niin huomataan sitten aika ehkä nopeastikin, että me ei ole tätä tavallaan sinällään näitä tavoitteita ja sisältöjä tässä laissa juurikaan muutettu. Että kotokoulutuksen tavoitteena on edistää tosiaan maahanmuuttajien kielellisiä valmiuksia, työllistymistä ja pääsyä jatko-opintoihin sekä yhteiskunnallista osallisuutta. Kielellisenä tavoitteena on edelleen pidetty tämä B11 ja sitten seuraavassa kohdassa näkyy tosiaan tämä vahva linkki sinne, että me sitten tavallaan viitataan tässä tosiaan siihen niin kuin tavallaan kasvupalvelulakiin ja tosiaan, että kotoutumista järjestetään sitten pääsääntöisesti kasvupalvelukoulutuksena. Tai niin, anteeksi, mä sanoin tuossa väärin, että tämä tavallaan sitten se lakiviittaus tulee sinne laki julkisista rekrytointi- ja osaamispalveluista annettu laki, että tässä ei niin kuin kotoutumislaissa sitten hirveästi tästä tosiaan säädetä. Ja maakunnalla on sitten tietenkin vastuu siitä, että tarjolla on tällaista kotoutumiskoulutusta. Ja no tuossa seuraava kohta onkin tosiaan tämä linkki, että näistä erilaisista opiskelijavalintaa ja oikeuksia ja velvollisuuksia näistä, niin säädetään tosiaan siellä niin sanotussa rekrylainsäädännössä. Sitten mikä ehkä tärkeä huomata sitä joskus tässä valmisteluvaiheessakin ja lausuntovaiheessa kysytty, että tavallaan, että onko tämä maahanmuuttajan niin kuin omaehtoinen opiskelu ja sen tukeminen niin kuin jotenkin häivytetty nyt ja sitä ei olisi jatkossa saatavissa, mutta tosiaan tätä kotoutumiskoulutusta voidaan toteuttaa myös omaehtoisena opiskeluna, mutta siitä ei enää olisi erillisiä pykäliä sitten tässä kotoutumislaissa, vaan jatkossa siitä säädettäisiin sitten työttömyysturvalaissa sitten. Että se on tärkeä huomata, mutta tavallaan niin kuin senkään osalta ei ole oikeastaan mitään muutoksia, että ne pykälät vaan sinne sitten tullaan siirtämään ja kotoutumislaki jätetään sitten yksi lyhyt pykälä, jossa todetaan sitten tavallaan tämä, että missä tästä asiasta säädetään. Informatiivinen pykälä. No sitten jos mennään seuraavaksi sitten näihin maakunnan ja kunnan tehtäviin, että meillä oli tavallaan siinä myös eräänlainen tavallaan logiikka sitten kirjoittaa ne siltä osin kuin mahdollista, niin myös aika lailla samankaltaisina, vaikka ne tosiaan tietenkin sitten luettavuuden muutenkin on syytä sitten säätää eri luvuissa. Mutta tosiaan niin maakunnalla olisi tämä yleis- ja yhteensovittamisvastuu maahanmuuttajan kotouttamisen kehittämisestä, suunnittelusta ja seurannasta maakunnassa. Ja sitten nämä vastaavat velvoitteet säilyy sitten kunnalla kunnan palveluiden osalta. Ja
tosiaan ehkä aiemminkin tässä tullut jo mainittua, niin tosiaan maahanmuuttajaväestön tarpeet ja kotoutumisen edistäminen on otettava huomioon maakunnan, kunnan ja muiden viranomaisten yleisessä suunnittelussa, toiminnassa ja seurannassa. Ja sitten on tavallaan laissa eri kohtiin, niin kuin tavallaan edelleenkin halutaan korostaa paljon tätä, että tätä kotouttamista sit kehitetään monialaisena yhteistyönä, että mahdollisimman paljon eri tahoja olisi sitten siinä mukana. Ja sitten tosiaan maakunnan on suunnittelussaan asetettava kotoutumista edistävien palvelujen järjestämiseen ja tuottamiseen liittyvät maahanmuuttajan työllisyyttä ja yrittäjyyttä, osallisuutta, yhdenvertaisuutta ja hyviä väestösuhteita edistävät valtakunnalliset tavoitteet. Ja tämä maakunnan suunnittelu on sitten yhteensovitetaan ja kytketään sinne maakunnan aluekehitystä koskevan suunnittelun kanssa. Et siellä on sitten laissa tavallaan viittaukset sinne aluekehitys- ja kasvupalvelulain puolelle. Täältä voisin esittää kysymyksen sitten. Jos kotoutujan omaehtoinen opiskelu siirretään toiseen lakiin, poistuuko se kohta, että voidaan tukea myös alle 25-vuotiaan kotoutujan opintoja, vai tuleeko ikäraja tasavertaiseksi suomalaisten kanssa? Hyvä kysymys. No ei kyllä niin kuin nämä perusedellytykset nyt muistaakseni kyllä niin kuin on säilymässä, että tämä esitys annetaan sitten paljon myöhemmin, jossa nämä omaehtoisenkin pykälät on, mutta niin kuin, kyllä mä näin uskaltaisin nyt väittää ja muistaa, että ei tätä ikärajaa niin kuin olla mielestäni poistamassa. Kyllä siinä tiettyjä eroavaisuuksia sitten tulee jatkossakin olemaan. Mut joo, jos sitten mennään vielä niinku tavallaan näihin maakunnan, miten se maakunta sitten kehittää ja seuraa ja näin, niin tosiaan yhtenä uutena sitten tietenkin tavallaan pykälänä, joka myös tulee sieltä niin sanotusta aluekehittämistä ja kasvupalvelulainsäädännöstä, on sitten tällainen myös kotolakiin otettava maakunnan omavalvonta pykälä, että tosiaan maakunnan olisi laadittava sen järjestämisvastuulleen kuuluvista kotoutumista edistävistä tehtävistä ja palvelusta omavalvontaohjelma. Ja omavalvonnalla tarkoitettaisiin järjestelyä, jonka avulla varmistetaan, että kotoutumista edistävää palveluita järjestetään lainsäädännön edellyttämällä tavalla. Ja tarkoituksena olisi myös varmistaa maakunnan toiminnan ja järjestämien palvelujen suunnitelmallisuus. Omavalvontaohjelmassa olisi lisäksi todettava, miten kotoutumista edistävien palvelujen ja tuottamista laatua sekä yhdenvertaisuutta seurataan, miten havaitut puutteelliset korjataan. Vaikka tavallaan maakunta sitten itsenäisesti päättäisi tietenkin, miten se alueella sitten tätä myös kotoutumista edistää, niin tavallaan sitten pitäisi kuitenkin sitten laatia tämmöinen ohjelma ja tavallaan muitakin tämmöisiä niin kuin tarkistusjuttuja on, josta mä tuossa kohta sitten totean hieman enemmän. Täältä vielä otetaan kysymys. Mikä on kotouttamissuunnitelman ja sosiaalihuoltolain asiakassuunnitelman suhde toisiinsa? Onko kotouttamissuunnitelma yksi detalji asiakassuunnitelmassa? Pakolaisperheissä esimerkiksi on paljon äitejä, joilla on alle 3-vuotiaita lapsia, ja kotouttamissuunnitelma tehdään myös heille, samoin iäkkäille. Suunnitelmat voi tehdä, kun tuotetaan toiminnat ja opetustarjonta, jota kotoutumissuunnitelman työntekijä voi laatia. Tämä on ilmeisesti maakunnan budjetoinnin varassa jatkossa. No, kotoutumissuunnitelman ja sosiaalihuollon asiakassuunnitelman suhde toisiinsa. Tässä niin kuin valmisteluvaiheessa oli meilläkin monenlaista niin kuin pohdintaa ja tuli tavallaan myös niitä näkemyksiä, että sosiaalihuollon asiakassuunnitelma monessa tapauksessa tavallaan
olisi ehkä riittävä ja kotoutumissuunnitelmia jatkossa ehkä tarvittaisi, mutta meidän näkemys kuitenkin oli, että tämä suunnitelmatyyppi on sitten hyvä jatkossakin säilyttää, ja siellä ehkä tulisi sitten, ainakin meidän mielestä sitten kaiken kattavasti ja kokonaisvaltaisesti sitten kuitenkin otettu enemmän näitä asioita huomioon. Se on tietenkin tärkeää, ettei sitten tehdä, että miten tosiaan nämä suunnitelmat tosiaan yhteen sovitetaan, jos niitä sitten kuitenkin tehdään eri paikoissa, että eihän tietenkään ole järkevää sitten kirjata eri suunnitelmaan samoja asioita, mutta se tietenkin varmaan vähän riippuu sit myös kohderyhmästä, että mikä se on, ja niin kuin tuossa totesin, ne kohderyhmät, joille sitten maakunnan on ainakin laadittava ne suunnitelmat, niin tavallaan se sitten tulee kuitenkin tästä lainsäädännöstä, että mä en tiedä miten sitten jos lait tosiaan vaatii molemmilta tai tavallaan kummankin lain osalta tehtävän suunnitelma, mutta niin kuin sanoin, että tosiaan se yhteensovittaminen on sitten erityisen tärkeää. Täällä myös pohditaan tuota suomen kielen tasoa B1.1, että miten tähän on päädytty ja onko se realistinen tavoite? B1.1, no mun pitää sanoa, että mä nyt itse sitten on ihan siinä paras asiantuntija ja on niin kuin nähnyt tässä ihan viime päivinäkin tavallaan erilaisia sitten tilastoja, että ilmeisesti kuitenkin valtaosalle tämä B11 on aika vaativa taso. No enpä kyllä nyt oikeastaan osaa kommentoida siihen, miten siihen päädyttiin, että tosiaan sitten kuitenkin niin kuin edelleen on tarkoitus sitten kotoutumiskoulutuksessa, että nämä perustuu sitten opetushallituksen laatimiin sitten näihin perusteisiin, ja niitä ollaan varmaan sitten OPH:ssa ja mahdollisesti aloitettu sitten näiden sitten suositusten laatiminen uudestaan, mutta toki mä en valitettavasti nyt tähän osaa sit vastata sen paremmin, että miksi tämä B11 on edelleen pidetty tässä laissa siinä kielitaitotavoitteena. No sitten jos nopeasti käydään muutama kohta näistä kunnan tavallaan tehtävistä tosiaan, että nämäkin on aika lailla samankaltaisia mitä voimassa olevassa laissa, että kunnan kotoutumisen edistämisen suunnitelma ja kehittäminen on otettava. Nyt tässä on tietenkin jonkin verran niin kuin tavallaan uudistuksia siitä lähtökohdasta, että haluttiin sitoa ehkä enemmän tuohon niin kuin kuntastrategian laatimiseen ja näin ollen. Ja tästäkin oli sitten valmisteluvaiheessa tavallaan keskustelua siitä, että mikä on sitten näiden kunnan kotouttamisohjelmien tarpeellisuus ja onko ne hyödyllisiä vai ei. Ja niitäkin on sitten monenlaisia laadittu tai ollaanko niitä sitten edes päivitetty moneen vuoteen, että monet on ollut sitten aika lailla vanhentuneita. Et me saatiin niinku lausuntokierroksillakin tässä ihan kahtalaista kantaa, mutta sitten me saatiin kuitenkin aika lailla sellaisia painavia kommentteja siitä suhteesta, että tämä on kuitenkin tosi tärkeä väline, tämä kunnan kotouttamisohjelma, ja senpä teki sitten asioiden edistämisessä sitten siellä paikallistasolla, että oli se sitten minkä niminen tahansa, niin silti tavallaan haluttiin pitää se jatkossakin tässä kotoutumislaissa, että sitten jos tämän kunnan kotouttamisohjelman
laatiminen on sitten eri, ilmeisen tai erityisen tarpeetonta ja nämä asiat otettaisiin huomioon sitten täällä niin kuntastrategiaa taloutta laadittaessa, niin sitten se menee tavallaan sillä tavalla, eikä sitä ole sit pakko tietenkään erillistä tällaista ohjelmapaperia sitten laatia siellä paikallistasolla. Sitten mikä on niin tietenkin tärkeä, niin sitten tämä kunnan kotouttamisen suunnittelu ja kehittäminen sitten tulee tosiaan yhteensovittaa tämän maakunnan suunnittelun kanssa. Tässä on niin tavallaan laissa sitten vaaditaan tätä yhteensovittamista sitten eri tahojen kanssa, että tavallaan valtio, maakunta, kunta ja näitä, että tavallaan, että ollaan sitten kuitenkin tavallaan samojen linjausten äärellä. Toki sitten maakunnalliset ja kunnalliset erot huomioidaan sitten niissä omissa alue- ja paikallistason asioissa. Ja niin kuin näkee, täällä on niin kuin aika lailla samanlaisia kirjauksia näissä kunnan sitten tehtävissä, mitä maakunnassakin, että tosiaan kunnan on huolehdittava oman henkilöstönsä osaamisen kehittämistä ja kotoutumisessa. Ja niin kuin tavallaan nykyisinkin on mahdollista, niin voi sitten paikallistasossa asettaa tällaisen paikallistason monialaisen yhteistyöryhmän sitten, jossa on sitten erilaisia tahoja mukana kehittämässä sitä paikallistason kotouttamista, että eri viranomaiset, järjestöt, eri yhdistykset, toimijat, että tosiaan, että näitä on aika hyviäkin jossain paikkakunnilla nykyäänkin ja monilla paikkakunnilla ilmeisesti semmoisia ei sitten ole. Ja sama sitten myös maakuntatasolla, niin siellä sitten voitais kans sitten asettaa sitten tavallaan tällainen maakunnallinen yhteistyöryhmä. Täällä pohditaan tätä kunnan ja maakunnan yhteistyötä, eli kun kunnan ja maakunnan työntekijät tekee yhteistyötä asiakassuunnitelmien laadinnassa, niin onko kunnan kotoutumispalvelulla jatkossa tiedonsaantioikeus samoihin tietojärjestelmiin kuin maakunnan työntekijöillä? No mä en osaa sanoa tietojärjestelmistä oikeastaan yhtään mitään, mutta tavallaan ja miten niitä sitten kehitetään, että se onkin kinkkinen kysymys ja näin, mutta tosiaan, että kyllä niin tiedonsaantioikeuspykälässä niin tavallaan vähän vastaavasti kuin nykyisinkin, niin toki se tieto niin pitää ja annetaan sille mahdollisuus kulkea sitten maakunnan ja kunnan välillä ja siinä on tietenkin muitakin toimijoita, että tavallaan se on toki tärkeää, jotta se yhteistyö ja yhteensovittaminen nämä onnistuu, että mut tietenkin näissä on aina näissä tiedonsaantipykälissä ja asioissa tosiaan merkityksellistä se, että niinku ettei oikeus saada mitä tahansa tietoa, vaan se tosiaan pitää olla sitten, että siinä on tämä välttämättömyyskynnys, joka tulee jatkossakin olemaan, joka on tietenkin tosi tärkeä asia, jota sitten tämän voimassa olevankin lain valmistelussa siellä eduskunnassa, niin perustuslakivaliokunta paljon kiinnitti tähän huomiota, että se on tietenkin aina näissä asioissa syytä muistaa. Joo, no sitten jos mennään niin sitten tässä lakiesityksessä eteenpäin tuonne vitoslukuun, siellä säädetään valtion kotoutumista edistävistä toimista ja tämä nyt voi aika lyhyesti tavallaan kuitata, että jos nämä on tuttuja asioita, että eipä juuri muutoksia, että samoja asioita kirjattu TEMillä jatkuu tavallaan, että kotouttamispolitiikan valtakunnallinen kehittämis- ja koordinaatiovastuu ja myös sitten valtion kotouttamisohjelma laadittaisi jatkossakin neljäksi vuodeksi kerrallaan ja ministeriöiden välinen yhteistyö
elin, joka muun muassa valmistelee tätä valtion kotouttamisohjelmaa, niin tavallaan se on kirjattu edelleen laki, että se on tärkeää ja jatkaa sitten toimintaansa. Ja no sit niinku tämmösi, joka liittyy sitten näihin maakuntauudistuksiin sun muuta, niin sitten kuitenkin on niinku kirjattu, että tosiaan työ- ja elinkeinoministeriö seuraisi sit maakunnan järjestämisvastuulla olevien kotoutumista edistävien palveluiden yhdenvertaisen saatavuuden ja rahoituksen tason riittävyyden toteutumista valtakunnallisesti ja maakunnittain. Ja sitten ministeriö TEMI voisi tarvittaessa pyytää sitten maakunnalta selvityksen, jossa tarkastellaan sitten näiden kotoutumista edistävien palvelujen tarvetta ja saatavuuden ja laadun toteutunutta sekä arvioitua tulevaa kehitystä maakunnasta ja sen alueella sijaitsevissa kunnissa. Että tällaista niin kuin, tällainen tarkastusmahdollisuus on sitten, mutta tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että ministeriöllä olisi sitten valtuutta puuttua siihen, miten sitten maakunta kohdentaa tätä yleiskatteellista rahoitusta sitten kotoutumiseen, mutta toki niin kuin tämäkin sit kotoutumislaki antaa maakunnille niitä tiettyjä tehtäviä ja tosiaan joita sit tulee niin kuin olla, mutta tietenkin se miten ne toteutetaan kussakin maakunnassa niin jää sitten sinne maakunnan päätettäväksi. No sitten jos mennään seuraavaan lukuun, niin on sitten kuntaan ohjaaminen. Ja no tässä on sitten tavallaan tapahtumassa vähän enemmänkin uudistuksia sitten verrattuna nykymenetelmää ja tavallaan joitakin asioita, mitä tavallaan ehkä tapahtuu, niin on sitten kirjattu sitten lain tasolle. Mutta tosiaan niin kun tämän kuntaan ohjaamisen osalta niin tarkoitus olisi niin kun sit vahvistaa tätä kuntaan ohjaamisen yhteyttä aluekehittämiseen ja maakunnan strategiseen kotoutumisen suunnitteluun, että on näitä niin kun kantavia keskeisiä ehdotuksia ja tavoitteita tässä kokonaisuudessa. No tässä sitten tosiaan niin kuin maakunnalle tulisi se vastuu sitten tästä kuntaan ohjaamisen kehittämisestä ja suunnitelmasta. Ja se perustuisi sitten tällaiseen valtakunnalliseen aluekehittämispäätöksen tavoitteisiin ja painopisteisiin. Sitten tavallaan tästä tällaista sopimusperusteisuudesta niin elyjen ja kuntien välillä sikäli, joka nykyään on, niin siitä tavallaan ollaan niin luopumassa, mutta sitten kuitenkin näiden kiintiöpakolaisten osalta niin maakunta sitten laatisi sopimuksen sitten siellä alueensa kunnan tai kuntien kanssa. Et niin kuin tietenkin hyvin tiedetään, niin tämä kiintiöpakolaisten sitten tänne tulo niin on ihan toisenlainen prosessi sitten, kun tänne sitten turvapaikanhakijoina tulevien henkilöiden. Et sen takia tässä on sitten päädytty tämmöiseen ratkaisu, että tämä sopimusmenettely jatkuisi näiden osalta. Mutta sitten tavallaan laissa niin annetaan se mahdollisuus, että maakunta voi laatia kunnan kanssa sopimuksen myös muiden näiden kansainvälistä suojelua saavien henkilöiden kanssa ja niiden kuntaan ohjaamisesta, mikäli se katsotaan sitten tarpeelliseksi just siellä alueella. Mutta tämä ei ole mitenkään tavallaan siinä mielessä velvoittavaa.
ehkä sillä just ajetaan tuota, mitä tuolla viimeisessä kohdassa sanotaan, että sitä tavallaan tietynlaista hallittua ja suunnitelmallisuutta sitten lisättäisiin tähän kuntien sijoittamiseen tai ohjaamiseen. No tuossa nyt tulikin sanottu, että maakunnalla on se vastuu siitä kuntaan ohjaamisesta kokonaisuudessaan. Ja mutta sitten tavallaan tällainen, niin kun, nyt sitten laki otettaisiin tämä ehkä jo, niin kun tavallaan tämä toimintamalli, joka on jo nykyisinkin käytännössä, että myös sit vastaanottokeskus vois ohjata oleskeluvan saaneen turvapaikanhakijan sieltä VOKista sitten kuntaa, että tämä otettaisi lain tasolle. Ja sitten tavallaan perusteena on just se, että kuntaan siirtyminen sitten vastaanottokeskuksen ohjaamana voisi olla tarkoituksenmukaista sitten kuntaan siirtymisen sujuvoittamiseksi esimerkiksi maakunnissa, jossa on paljon vastaanottokeskuspaikkoja tai turvapaikanhakijoiden määrä nopeasti, jos se alkaa nopeasti jostain syystä sitten kasvaa. No se mitä ei ole, mikä on myös nykyisenkin tavallaan mahdollista ja näin, ja tätä seuraavaa kohtaa ei ole mitenkään itse sinne lakipykäliin kirjoitettu, mutta tosiaan tämä itsenäinen muutto on myös jatkossakin mahdollinen, että tavallaan todetaan sitten täällä siellä yksityiskohtaisissa perusteluissa. Ja sitten mikä näiden kiintiöpakolaisten osalta on myös tavallaan erilaista, niin sitten maakunta toimisi niiden osalta sitten tekemällä yhteistyötä ja sitten maahanmuuttoviraston kanssa. Sitten jos siirrytään eteenpäin, niin aina tietenkin kiintoisa aiheeseen, eli sitten näistä pakolaista maksettavista niin sanotusta kuntakorvaamisista. Et nyt sitten tietenkin, kun maakuntauudistus tulee ja paljon muutoksia sitten tavallaan siihen kokonaisuuteen, niin samalla aika lailla uudistettiin myös näitä niin sanottuja kuntakorvauspykäliä. Tavallaan tietyt niin kuin lähtökohtaperiaatteet pysyy samana, eli me ei ole tässä esityksessä mitenkään tavallaan esimerkiksi kajottu siihen, kuka näitä tai mistä henkilöistä näitä sitten korvauksia voi maakunta tai kunta jatkossa saada, että se henkilöpiiri löytyy edelleen sieltä lain 2 pykälän kakkos ja kolme momentista, ja siellä ei nyt juurikaan, jos nyt oikein muistan, niin muutoksia kuitenkaan tullut, mutta tavallaan lähtökohtaisesti sitten kansainvälistä suojelua saaneesta henkilöstä näitä korvauksia voi saada, ja tavallaan tietenkin merkityksellistä on sitten milloin no henkilö saa oleskeluvan, milloin se saa sitten sen kotikuntamerkinnän ja myös nämä tavallaan korvausaikojen kestot on niin kuin näiden laskennallisten korvausten osalta sitten pidetty samoina. Mutta sitten tavallaan, mikä tässä on ehkä se isoin muutos sitten, joka tulee tästä isosta muutoskokonaisuudesta on, niin näiden valtion kunnille maksamien erityiskustannusten korvaamisesta sitten kuitenkin pääosin luovuttaisiin ja tosiaan ne sitten siirrettäisiin sinne maakuntien yleiskatteellisen rahoitukseen. Et näähän kuitenkin erityiskustannukset on paljon just tätä sote-puolen korvauksia, niin tätä kautta ne menis sit tavallaan sinne pottiin. Mutta sitten myös niinku osa näistä tulkkauksesta ja tulkitsemista aiheutuvista kustannuksista ja tavallaan niinku alkukartoituksesta on maksettu korvauksia, joita on kuitenkin haettu hyvinkin vähän kunnista, niin ne sitten taas siirrettäisiin sinne laskennallisten korvausten pottiin, niin kuin tavallaan noi tulkkauskustannukset. Et se, mikä se tulee se määrä olemaan, niin se on tietenkin ihan mahdoton tässä vaiheessa siihen ottaa kantaa, ja,
ja kertoa sitä tässä vaiheessa, että se on sitä on ihan turha sinällään sitten arvailla. Mutta tavallaan näitä tiettyjä jyvityksiä ja laskentoja on tehty tavallaan siitä, mitä niitä prosenttiosuuksia sun muuta, että miten se sitten tulee menee, niin se jää sitten nähtäväksi. Ja mikä on myös tavallaan tässä se, myös se tavallaan tavoitetila, niin on myös niin kuin, tämä nykyinen järjestelmähän on ollut sitten voimassa jo niin aika lailla samanlaisena, vaikka kuinkakin kauan, että tosiaan, että, ja sitä ei ole juurikaan muutettu, että nyt olisi sitten tarkoitus yksinkertaistaa tätä järjestelmää ja vähentää muun muassa tätä hallinnollista työtä, joka on sitten ainakin, mitä meille kuuluu, niin monin paikoin myös aika raskasta juttua. No sitten on tavallaan nykyisin, kun tavallaan sitten nämä hakemukset lähetetään Kehalle ja Kehaan jatkossa sitten olisi, niin tavallaan nyt on sitten lakiesitys tällaista kasvupalveluvirastosta, ja tämä olisi sitten se virasto, jolle nämä maakunta ja kunta olisi sitten nämä korvaushakemukset osoitettava. Ja se, mikä on hyvin toiminut jo jonkun aikaa ja jota tietenkin kovasti varmasti kehitetäänkin, on nämä sitten tämä laskennallisten korvausten niin kuin automatisointi, että se tietenkin säilyy sitten tässä lakiesityksessä, ja tietenkin toiveena on, että voitaisiin sitten varmaan jokin päivä, niin se menisi ihan 100-prosenttisesti, onko se sitten ihan mahdollista, niin mahdotonta sanoa. Sitten paljon tavallaan lausuntokierroksella kiiteltiin siitä, että sitten näitä niin kuin ilman huoltajamaassa asuvien lasta koskevien säännökset on sitten tässä esityksessä sitten järjestetty omaan lukuun, että se tavallaan, ja muutenkin ehkä tuolla esityksen perusteluissa niin tavallaan näitä lasta koskevia asioita on sitten ja perheitä otettu sitten paremminkin huomioon, mitä ehkä aiemmin. Niin. Nyt me tosiaan koottiin nämä omia lukuja, ja paljon tehty työtä erityisesti sosiaali- ja terveysministeriön kanssa ja näiden pykälien valmistelussa. Ja sieltä varmasti huomaa, että siellä on tosi paljon sitten ja enemmän viittauksia muun muassa lastensuojelulakiin, ja haetaan tavallaan sitä yhteyttä enemmän. Mutta tosiaan jatkossa sitten ilman huoltaja olevan lapsen hoiva, huolenpito ja kasvatus järjestettäisiin perheryhmäkodissa, perhehoidossa, tuettuna asumisena tai muuten tarkoituksenmukaisella tavalla. Tällaista niin kuin tämä muu tarkoituksenmukainen tapa niin olisi myös, että tietenkin mahdollistaisi tällaiset yksilölliset asumisratkaisut perustulojen mukaan. Ja niin kuin sanoin, noin viittaukset lastensuojelulakiin muun muassa, siellä on paljon enemmänkin, mitä tässä on ihan muutaman kohdan poiminut, niin tosiaan näiden toimitilojen ja lasten ja henkilöstön määrän ja aineiden ja esineiden haltuun osalta, niin tavallaan tulee sitten suoraan sieltä lastensuojelulaista. Maakunta vastaisi sitten tosiaan näille ilman huoltajaa maassa asuville lasten ja nuorten tarkoitetun perheryhmäkodin tai tuetun asumisen järjestämissä, mikäli tietenkin maakunnassa semmoinen palvelun tarve niin edellyttää. Tässä on niin kuin tietynlaista muutosta sitten tähän nykyiseen niin kuin elyn ja kunnan välisiä sopimuksia tässä asiassa. Että tavallaan me ollaan sitten katsottu, että tämmöinen perustamistapa olisi sitten nykyistä kevyempi ja mahdollistaisi nopeamman reagoinnin ilman huoltajaa tulleiden lasten määrien muuttuessa. Ja sitten tämä uusi luova
virasto sitten olisi se valvova eli näiden perheryhmän, kotien ja muiden asuinyksiköiden toiminnassa. Ja sitten ihan lyhyesti tuossa kirjannut, että nämä ilmahuolta ja maassa asuvien edustajasäännökset tosiaan pysyisi aika lailla ennalla, että ne on sitten tähän samaan lukuun lisätty ja siinä niinku tulee just sitten huomioida se, että siellä ei juurikaan taida muutoksia nykyiseen olevan, että sekin on ehkä tietenkin osittain vähän harmillista, mutta ne semmoista vähän niin kuin viittaussäännöstä niin kuin nykyisinkin ja sitten mennään sinne kansainvälistä suojelua saaneiden lainsäädännön niin kuin puolelle, että se on sitten tulee sieltä sisäministeriön lainsäädännössä, että sikäli tässä niin kuin luvussa on just tietenkin paljon näitä viittaussäännöksiä. Tämä on, vähän välillä myös niin kuin tavallaan työ- ja elinkeinoministeriölle hieman hankala kokonaisuus. Mutta toivottavasti nyt ja varsinkin tuolla perusteluissa on niin kuin tosi paljon pyritty avaamaan näitä eri kohtia, vaikka onkin sitten viittauslainsäännöstä. Toivottavasti sieltä niitä lukemalla niin asioista saa sitten paremmankin kuvan, jos se pykälät ei välttämättä sitä asiaa sitten suoraan avaa. Korvaukset mietityttää täällä useampaakin kuulijaa. Täällä on kommentti, että herää huoli siitä, että voiko tulevaisuudessa tulkin tilata samoin kriteerein kuin aikaisemmin, kun niin sanottujen todellisten kustannusten mukaisesta korvauksesta siirrytään yleiskatteelliseen rahoitukseen. Kuntien työntekijöillä on tällä hetkellä hyvä ymmärrys ja tieto siitä, milloin tulkkia tarvitaan. Nyt herää aiheellinen pelko, kiristetäänkö tulkkien tilaamisen kriteereitä. Sitten täällä on vielä kysymys, entä alkukartoitusten korvaukset muiden kuin KV-suojelua saavien osalta? 700 euroa per alkukartoitus on kunnille ollut mahdollinen muidenkin kuin KV-suojelua saavien osalta. No joo, siis näitä alkukartoitus koskevien korvausten osalta, niin joo, kunnilla on ollut mahdollisuus tavallaan kartoittaa periaatteessa ketä tahansa ja miten se on sitten tehty, niin on sitten jäänyt sinne kunnan tasolle. Toki meillä on ollut sit tietyt asetukset ja näin, mutta siis näitä korvauksia on niinku haettu tässä nyt niinku tämä voimassa oleva lainsäädäntö on ollut voimassa, mitäs tässä tulee. Melkein tasan tarkkaan nyt ollaan tässä syyskuussa, niin seitsemisen vuotta ja niitä on kyllä niinku haettu niitä korvauksia hyvinkin vähän. Että on muutama tavallaan aktiivinen paikkakunta sitten on ollut ja koska niitä on haettu hyvin vähän, niin ollaan sitten katsottu, että ehkä tämä ei tältäkään osin ole sitten niin tarpeellinen. Ja nyt tietenkin osilta, että kun tuonne laskennallisiin korvauksiin sitten lisätään tavallaan noista, että se on näitä alkukartuksista ja näistä niin kuin tavallaan saatavia korvauksia, niin se antaa tietenkin osittain enemmän mahdollisuuksia sitten kohdistaa ja tehdä niillä rahoilla sitten enemmän, että ja tavallaan, että se ei koske sitten välttämättä KV-suojelua saaneitakaan, että mutta ja mikä se eka kysymys koski tulkkausta? Joo, tämä oli enemmänkin kommentti ja huoli siitä, että voiko tulevaisuudessa tilata tulkin samoin kriteerein, kun siirrytään tähän yleiskatteelliseen rahoitukseen? No meillähän niin kuin tulkkauksesta tavallaan sitä pykälää jonkun verran esimerkiksi muutettiin, joka on siellä se on nyt lain
Mä en tiedä, onko se nykyisinkin, mutta taitaa olla. Mutta olisi tässä esityksen vitospykälä. Ja tämä kävi sitten aikalaista niin kuin tuolla laintarkastuksessa varsinkin, ja sitten tuli useita kommentteja tähän. Ja siis tämä olisi myös niin kuin tavallaan, tässä on niin kuin, no tietenkin tyhmä sanoa, mutta tämäkin niin kuin on nyt tämmöinen vähän niin kuin viittaussäännös. Ja aiemmin siinä oli ehkä vähän enemmän sitten sitä asiaa näin, mutta ei tämäkään asia, tämä ei niin kuin muutu miksikään, mutta tavallaan meillä on tietenkin erilaisia lakeja, ja aiemminkin on viitattu tähän niin kuin hallintolakiin, ulkomaalaislainsäädännössä tietyt tulkkaussäännökset, niin jatkossa tämä pykälä kuuluisi näin, että viranomaisen velvollisuudesta huolehtia asian tulkitsemisesta tai kääntämisestä säädetään hallintolain 26 pykälässä. Ja tietenkin tämä on just niin kuin sanoin, niin tämä on niin kuin nykyisenkin tämä vallitseva asia, että sieltä ne tavallaan ne perusteet löytyy. Mä en sitten tiedä, että onko niinku antaako kotolaki tavallaan enemmän tai jotenkin väljempiä mahdollisuuksia, kun kuitenkin sieltä hallintolain ne periaatteet niinku on kuitenkin ne, ja sieltä löytyy ne tavallaan tilanteet, ei tietenkään välttämättä kovin yksiselitteisesti, missä sitä tulkkausta voidaan käyttää. Sitten on vielä kysymys tähän ilman huoltajaa maassa asuvien lasten tilanteeseen. Huomioiko tämä uusi laki vahvemmin sen, että ilman huoltajaa maahan tulleella lapsella olisi mahdollisuus valita perhehoito perheryhmäkodissa asumisen sijaan, mikäli se perhehoidon puitteissa olisi mahdollista? Vaikea kysymys, nyt mennään vähän oman ekspertiisin ulkopuolelle. Tekisi varmaan mieli sanoa, että kotolaki yleensäkin on aika joustava näin, ja vois kuvitella, että vastaus on, että joo, mutta en en kyllä tähän pysty antaa ihan yksiselitteistä vastausta, mutta jos niin, jos katsoo tavallaan, miten että sitä joustavuutta tulee kuitenkin, tulee sitten tavallaan tuossa niin kuin pykälässäkin mun mielestä ainakin esille, että tavallaan mitkä ne tarkoituksenmukaiset ratkaisut kussakin tapauksessa on, niin voisi kuvitella, että vastaus on joo, mutta joo. No nyt me ollaan jo aika tässä esityksen loppupuolella, oikeastaan ihan pari asiaa vielä sitten, ja toki jos on vielä jotain kysymyksiä, niin kyselkää ihmeessä. No sitten on laissa tietenkin aina tällaiset niin kuin erinäiset säännökset, johon niin kuin nykyisessäkin kotolaissa on koottu erilaisia juttuja, että siellä on tietenkin miten niin kuin tavallaan niin kuin valitusmahdollisuuksista ja oikaisuvaatimuksista, ja siellä on maahantulomatkojen korvauspykälää, joka nyt ei ihan tähän niin kuin kotouttamislain kokonaisuuteenkaan liity, ja siellä on kaikkea muuta, tiedonsaantioikeus, joka on tietenkin tosi tärkeä juttu. No näitä pykäliä ei nyt sitten tässä esityksessä juurikaan niin kuin muuteta, että siellä on tietenkin jotain just johonkin tiedonsaantioikeuteenkin, niin pientä viilausta. Toki just on tällaiset monet teknisluontoisia muutoksia, että sitten näitä uudet viranomaistahot sun muuta, että tavallaan nimet ennemminkin muuttuu. No mikä siellä on sitten uutena pykälänä sitten otettu, niin on sitten tällainen 61 pykälä, eli sinne kotolaki jatkossa kirjattaisiin sitten alueellista etnisten suhteiden neuvottelukunnasta sitten oma pykälä, eli maakunnan olisi asetettava neuvottelukunta joko itse tai yhdessä useamman maakunnan kanssa. Ja maakunta voisi järjestää toiminnan myös siten, että alueellinen neuvottelukunta toimisi tämän lain 26 pykälästä tarkoitetun maahanmuutto- ja kotouttamisasioiden yhteistyöryhmän yhteydessä. Että sit on niin kuin
kuitenkin tärkeää, että vältetään näitä päällekkäisyyksiä, että ei olisi sitten erilaisia ryhmiä, joissa olisi mahdollisesti samankaltaisia kokoonpanoja, varsinkin ehkä jossain pienemmillä alueilla ja näin, että se ei ole tietenkään tarkoitus. Ja sitten näiden neuvottelukunnan tehtävänä olisi sitten edistää vuoropuhelua ja yhteistyötä maahanmuuttajien, etnisten ryhmien ja viranomaisten välillä kotoutumiseen ja hyvin väestösuhteisiin liittyvissä asioissa. Mutta tämä olisi tavallaan niin kuin uutena asiana sitten kotolaissa. No sitten lain valmistelutin tilanteesta hyvin lyhyesti, että tähän nyt on valmisteltu pitkään ja sitten siihen kesälomien kynnyksellä niin vihdoin saatiin sitten lupa ja mahdollisuus antaa tämä hallituksen esitys sitten tuolla valtioneuvoston istunnossa 5.7. että siinä meinasi viivästyy myös siitäkin päivästä, mutta niinpä ei nyt onneksi käynyt ehkä. Ja lähetekeskustelu eduskunnassa oli tämän viikon tiistaina, jos joku sitä seurasi. Siellä oli hyvinkin vireä keskustelu aiheesta, vaikka ei välttämättä ihan laista hirveästi siinä keskusteltu, mutta maahanmuutto- ja kotouttamisteemasta hyvinkin laajan skaalan mukaisesti. Ja nyt kun olisi lähetekeskustelu sitten eduskunnassa tiistaina, niin siellä sitten todettiin, ja joka oli tietenkin hyvinkin arvattavissa, eli eduskunnassa hallintovaliokunta on tämä sitten valiokunta, joka tätä asiaa sitten käsittelee, mutta toki menee myös muihin valiokuntiin, sivistysvaliokunta ja työelämä- ja tasa-arvovaliokunta ja tällaiset aiheelliset valiokunnat sitten antaa siitä lausuntonsa sitten hallintovaliokunnalle sitten. Että tässä on sitten syksyn aikana meillä sitten paljonkin käyntejä siellä eduskunnan eri valiokunnissa sitten tätä asiaa selvittämässä. Oikeastaan tämä oli tämä mun osuus, mutta toki jos on tosiaan vielä kysymyksiä, niin pyrin niihin vastaamaan. No täällä on ihan semmoinen käytännön asia, että tuleeko tallenne johonkin näkyviin ja tulee sitten kun tallenne saadaan valmiiksi, niin tästä tulee linkki kotouttaminen.fi-sivustolle. Joo, ja sitten no ehkä yksi asia, joka on tietenkin merkityksellinen, se on varmaan ehkä kaikilla tai melko monilla tiedossa, että tosiaan että sitten kesällä vielä tähän lain valmistelutilanteeseen tai lähinnä niin kuin voimaantuloon liittyen, että sitten tavallaan todettiin, että maakuntauudistus jälleen siirtyy ja sitten pääministeri ilmoitti, että tulee vuonna 2021 sitten alusta, niin tavallaan tämäkin sitten tämänkin lain voimaantulo tulisi vasta silleen, että tässä nyt on sitten, jos kaikki menee tässä jouhevasti ja laki hyvä hyväksytään, niin sitten siihen valmistautumiseen ja toimeenpanoon ja näihin jää sitten kuitenkin jonkun verran aikaa. Jos ei muuta, niin kiitän sitten omasta puolestani.